Ja unissaankin hän odottaa. Hei, teillä näyttäisi siinä olevan tämän päivän sanomalehti. Kyllä vain. Juuri kävin tuosta läheisestä kioskista ostamassa. Myyjäkin oli oikein mukava. No, sehän on mukava kuulla. Haittaisikos neitä, jos minä lainaisin tuon kulttuuriaukeman itselleni hetkeksi aikaa luottavaksi? Eihän toki. Istukaa ihme samaan pöytään. No, jos te nyt vaaditte kelta. Hieman omituiseltahan se näyttäisi, jos me lukisimme samaa lehteä, mutta eri puolilla kahvila. Te sen sanoitte. Kiitos. Hän toivoo, että edes yhden kerran nuo ranskalaiset korot seisattais. Ja että edes pienen hetken verran tuon tytön hän nähdä sais. Näin sävel soi askelten, sen ainut laulu pojalle on. Oi missä on tyttö sen, on pojan sydän niin rauhaton. Ojentaisitko kulttuuriaukeaman? Oi, tottahan toki. Tässä näin. Ottaakos rouvaseni lisää kahvia? No, voisinhan minä vielä kuppusellisen ottaa, mutta sen jälkeen on kyllä päivän kahvikiintiö täynnä. Tai ainakin aamukiintiö. Sisään. Hei isä! Onpas täällä kauhea sotku? Milloin täällä on viimeksi siivottu? Joka paikassa on kauheasti pölyäkin. Älähän nyt, kyllähän tämä kaiken saa ihan nopeasti siivottua. Heti kun tulee pitkästä aikaa kyläilemään, niin siivoushommiin joutuu. Onkos tytöt juoneet jo aamukahvit? No, eihän me oikeastaan vielä olla. No, käykäähän pöytään. Kyllä täällä tilaa riittää. Tänne vain. No, jos me nyt nopeasti sitten, mutta sen jälkeen tämä huusholli saa tulla siistimpään kuntoon. No, jokos teillä on ne häät tulossa? No, onhan ne tässä ihan kulman takana. Jos nyt ensin vaikka saataisiin nämä hautajaiset pois alta, puhutaan niistä häistä sitten vasta. Elsi! No ihan asiaa puhun! Ei tässä kenelläkään mitään juhlamieltä ole. Parempi siirtää suosiolla ensi vuoteen. No, ei sitä olisi sitten täytynyt tolla tavalla ilmaista. No, eihän teillä mikään kiire naimisiin ole. Mutta koittakaahan pitää ne, ennen kuin viikatemies on tuolla oven takana kolkuttelemassa. No, isä, älähän nyt. Kyllä me niitä ollaan suunniteltu. Ja kutsutkin. On jo työn alla. No niin, sitä pitää. Mutta tärkeintä tietenkin meille on, että te olette onnellisia. Teidän elämähän se on. Miksei tästä Toosasta tule mitään? Onko se mennyt rikki? Mikä siinä sit on? No isä, mikä siinä on? Voi isä, sinulla ei ole johtoa seinässä.
Se on täällä sohvan takana. Jaa! Miksi nämä nykyajan vempeleet on niin vaikeita? Voi isä, onhan meillä ollut televisio vaikka kuinka pitkään. Ei se ihan uusi keksintö ole. Ja olen minä neuvonut, miten sitä käytetään. No, äitisi on aina ollut parempi näissä digiasioissa. Vai mitä ne nyt onkaan? Hyvin me ollaan aina tehty yhteistyötä. Mutta välillä tuntuu, että äitisihän se mies tässä talossa on ollut. Sinusta on tullut ihan höpsähtänyt. Miten te ikimaailmassa olette voineet pärjätä täällä kahdestaan äidin kanssa? No, älähän aliarvioi lapsi hyvä. Me ollaan aina oltu hyvä tiimi. Katso nyt näitä maisemia. Eikö ole niin kaunista? No, onhan tuo kaunista, mutta ei se sinun kauneudelle vedä vertoja. No äläs nyt! Kuule, minä olen aivan vakavissani. Mä en olisi uskaltanut edes kuvitella niin kuin sinunlaisesta ihmisestäsi. Ja se päivä kahvilassakin, kun vaikutti niin tavalliselta, kunnes no, sinä tulit ovesta sisään. En minäkään olisi osannut arvata. Jos olisit silloin kertonut, että tulisin rakastamaan sinua vielä joskus näinkin paljon, olisi ollut vain huvittunut. Ai, niin mitättömänä sinä minua pidät? En suinkaan. Et vain alkuun osoittautunut yhtään niin mielenkiintoiseksi ihmiseksi, mitä olet. No, otan nyt ihan rauhallisesti, minä vaan pelleilin. Mutta, rakas, mehän olemme olleet yhdessä jo jonkun aikaa. Ja jokin tässä hetkessä kertoo, että nyt on sopiva aika. Sopiva aika mille? Mitä sinä nyt oikein? Rakas, minä olen onnellisempi sinun kanssasi, kun olen kenenkään muun. Tulisitko sinä minulle vaimoksi? Totta kai! Pitäisikö kuitenkin tilata tämmönen pommiarkku? No, jos se sinusta tuntuu sopivalta, se kukkatilauskin kannattaisi hoitaa tässä varmaan ihan lähiaikoina. Totta! Melkein unohdin sen tämän kaiken stressin keskellä. No älä nyt, kyllä minä voin hoitaa ne kukat. Ei sun tarvii hoitaa kaikkea yksin tässä. On tämä nykymaailma mennyt kyllä niin semmoiseksi, että aina kun jotain menee parempaan suuntaan, niin kyllä jotain menee myös huonompaan. Olet ihan oikeassa. Katsohan nyt tuotakin. Mitenkä tämä nykynuoriso selviää tällaisen myllerryksen keskellä? Voi, mutta meidän aikana me kaikki täällä Suomessa tuntui niin kovin leppoisalta. Muistatko? Se oli onni, että tuli synnyttää vasta sodan loppupuolella. Nuoruutensa sai elää niin toiveikkaassa maailmassa. No, kaikesta huolimatta, Suomi on hyvä paikka asua. Niin. Mutta et sinäkään juuri nyt tuolla haluaisi olla. Onko sinulla kylmä? Totta puhuen, minua hieman palelee. Sinä olet aina niin kylmissäsi täällä. Vaikka kuinka laittaisi lämmitystä päälle. Tiedetään. Kiitos rakkaani. Vaihdetaanko kanavaa? Vaihdetaan vain.
Katso nyt häntä. Eiköhän olekin täydellinen. Hänellä on sinun silmäsi. Sitäkö mieltä olet? Joo, katso nytten. Ehkäpä. Mutta hei, tiedätkö mitä? Tästä täytyy ottaa valokuva. Oota, ihan hetki. No niin. Ja hymyile sitten ihan oikein kunnolla. Ota nyt vaan se kuvaa. Minkä me annamme hänelle nimeksi? On kyllä erittäin hyvä kysymys. Mitä olisi Elsi? Elsi. Sehän sopii ihan täydellisesti. Eikö? Hei Elsi, isä on tässä. Moi! Elsi! Elsi! Onko jokin hätänä? Miksi huudat? Tulehan katsomaan tätä kuvaa. Olet tässä ihan pienenä. Äitisikin näyttää niin hehkeältä, vaikka juuri oli päästy sairaalasta kotiin. Isä, olen nähnyt tuon kuvan monta kertaa. Niin kuin kaikki muutkin kuvat siinä albumissa. Ja etteköhän tekin äidin kanssa sen monesti selannut läpi. No, mukavahan näitä on katsoa ja muistellaan vanhoja aikoja. Olet ollut joskus niin pieni ja nyt olet kasvanut jo noin isoksi. Ihan kuin olisit vasta täyttänyt 10. Isä, lähestyn hurjaa vauhtia 40 vuotta. Enköhän ole jo itsekin huomannut, että ei tässä ihan nuoria olla. No, numeroitahan ne vaan on. Hei, mä kuuntelin sitä. No sitä nyt ei voinut olla huomaamattakaan. Joko olet pakannut kaiken valmiiksi? Nyt olen. Äiti, No mitä? tuletteko isän kanssa sitten tapaamaan minua? Odotahan vaan. Kohta joudut häätämään meidät pois sieltä, kun ei maltata olla erossa sinusta. Äiti, ette kyllä koko ajan sitten ramppaa siellä. Mitä mun kämppiksetkin ajattelee, se näkee teitä melkein enemmän kuin omia vanhempiaan. Tosi noloa. No kyllä minä saan ajan täällä jotenkin kulumaan. Mutta isästäsi en olisi niin varma. Äiti! Kuhan vitsailen. Kyllä me annetaan sulle omaa aikaa ja rauhaa. Mutta tiedäthän, mitä tahansa ongelmia tulee, niin meille voit aina soittaa. Joo. Enköhän mä pärjää. Ei se itsenäinen elämä nyt niin vaikea voi olla. No sen näet sitten. Mutta nyt mun pitää mennä. Että mä myös siitä bussista. No, menehän sitten. Ettei tarvitse isäsi kanssa lähteä kyyditsemään. Mihin se isä nyt oikein jäi? Eikö sen pitänyt tulla saattamaan mua sinne? Eihän mä mitenkään saa yksin näitä kaikkia rahattua. Isä! Isä!
Ja telkkarikin on jätetty päälle. Kaikki ok? Nukkuu. Lähdetään vaan. Jätetään vaikka jääkaapin oven lappu, että ei raskittu herättää. Isä keittää aamuisin edelleen kahvia 2 edestä ja etsii katseella äitiä. Ihan kuin se ei edes huomaisi, ettei äiti ole täällä. He ovat aina olleet yhdessä. Siellä äiti, missä isä, ja toisinpäin. Kyllä se pärjää. Ja me ollaan sen tukena täällä koko ajan. Niin kai sitten. Sillä on vaan niin kova ikävä äitiä. Kaipaus vasta